Moi! Tiesitkö sä, että avaruusteknologia on parantanut palomiesten tai pelastajien suoja-asuja? Myös älypuhelinkamerat käyttää teknologiaa, joka on syntynyt avaruustutkimuksessa. On totta, että myös täällä maapallon pinnalla on vakavia ongelmia. Olisiko parempi kuitenkin ensin ratkaista nälänhätä, ilmastonmuutos ja muut ongelmat? Sen jälkeen me voidaan tutkia avaruutta mielin määrin, mutta satelliitit vaikuttaa jo nyt esimerkiksi ilmastonmuutokseen. Niiden avulla me voidaan havaita metsäpaloja ja nähdä, miten palot etenee. Satelliitit havaitsee metsäpalot jopa minuuteissa niiden syttymisen jälkeen. Satelliittien avulla voidaan myös antaa metsäpalovaroituksia, koska ne havaitsee maaperän kosteutta ja kuivuutta. Niinpä pelastajat voi olla usein oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Mitenköhän arktinen jääpeite voi? Meidän ei tarvitse arvailla. Me voidaan nähdä siitä tarkkoja kuvia, jotka on otettu avaruudesta. Mä haluaisin antaa nopeasti pienen opiskeluvinkin. Mä itse käytän tätä Language Reactor selain lisäosaa, kun mä opiskelen kieliä. Se on ilmainen. Kuten sä näet, riittää, että sä laitat kursorin sanan päälle, niin se näyttää sen käännöksen. Tää säästää paljon aikaa. Tämä ei ole sponsoroitu vinkki. Maata kiertävät satelliitit helpottaa sääennusteiden tekemistä. Kun me ymmärretään paremmin säätä, niin myös maanviljelystä tulee tehokkaampaa. Niinpä me ei voida sanoa, että avaruusteknologiaan käytetty raha on pois ilmastonmuutoksen torjunnasta. Mun mielestä se kuulostaa vähän samalta kuin tämä. Miksi me käytetään niin paljon rahaa terveydenhuoltoon? Poliisin ja armeijan työ on tärkeämpää. Annetaan kaikki rahat armeijalle ja poliisille. Mitä siitä seuraisi? Se on ehkä toisen videon aihe. 1 euro avaruusteknologiaan ei ole automaattisesti 1 euro pois esimerkiksi nälänhädän torjunnalta. Avaruusteknologia vaikuttaa nälänhätään ja ilmastonmuutokseen erilaisin epäsuorin tavoin. Samoin kuin muu tutkimus, myös avaruusteknologia tuottaa yllättäviä sivutuotteita. Sademetsien kasvien tutkiminen voi auttaa löytämään esimerkiksi uusia lääkkeitä. Lepakkojen tutkiminen auttaa meitä ymmärtämään viruksia. Myös avaruustutkimus on hyödyttänyt ja tulee hyödyttämään ihmiskuntaa yllättävin tavoin. Siksi sitä pitää jatkaa, vaikka se välillä voisi näyttää tyhmältä. Mä en sano, että kaikki avaruustutkimus on automaattisesti järkevää. Meidän pitää esimerkiksi seurata, mitä miljardöörit tekee tuolla ylhäällä avaruudessa. Joskus he yliarvioi oman viisautensa, niin kuin me ollaan ehkä nähty. Raha on myös valtaa ja valta usein korruptoi. Yksi asia, mikä meidän pitää ottaa huomioon, on myös avaruusromu. Se voi vaikeuttaa tulevaisuuden avaruustutkimusta. Joka tapauksessa mä väitän, että se on pääosin uusi teknologia, joka auttaa meitä ratkaisemaan vanhat ongelmat, kuten ilmastonmuutoksen ja nälänhädän. Kaikki uudet teknologiat tuo mukanaan uusia ongelmia, mutta vanhanaikainen saastuttava teknologia aiheuttaa myös valtavia haasteita. Mä en tiedä, kumpi mua pelottaa enemmän, ihmisen tyhmyys vai keinoäly. Avaruudessa on muuten suomalaista teknologiaa. NASAn Mars-planeettaa tutkivat Curiosity ja Perseverance-mönkijät sisältää Suomessa valmistettuja osia. Suomalainen ICEYE valmistaa tutkasatelliitteja.
Niiden avulla voi nähdä sekä yöllä että pilvisellä säällä. Ice-Eyeta käytetään muun muassa tulvien ja öljypäästöjen seurantaan. Myös Ukraina saa käyttää Ice-Eyen tietoja, kun he puolustaa maataan. Ja noi ei ole ainoita suomalaisia juttuja avaruudessa. Kuten sä varmasti tiedät, asteroidit aiheuttaa toisinaan valtavaa tuhoa maapallolla. Avaruusteknologia auttaa meitä suojautumaan niiltä. Mä en ainakaan halua, että meidän sivilisaatio tuhoutuu, kuten dinosaurukset. Asteroidit ei ole tietenkään ainoa uhka ihmiskunnalle. Mun mielestä meidän pitää levittäytyä avaruuteen. Meidän pitää tehdä ainakin muutama varmuuskopiota ihmiskunnasta avaruuteen. Jos maapallo tuhoutuu, niin elämä jatkuu jossain muualla. Se ei tarkoita sitä, että me voidaan laiminlyödä maapallon hoito. Me voidaan tehdä molempia. Sekä pitää hyvää huolta maapallosta että kehittää meidän avaruusteknologioita. Jos me halutaan saada varmuuskopio avaruuteen, niin meidän pitää satsata myös avaruustutkimukseen. Avaruusteknologia on myös osa suurvaltakilpailua. Yhdysvallat pelkää varmasti, että jos he unohtaa avaruuden, niin Kiina monopolisoi sen pian. Ja Kiina pelkää samaa, joten avaruustutkimus tuskin pysähtyy ainakaan lähiaikoina. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? On aina kiva lukea teidän kommentteja ja mun käsittääkseni myös YouTube tykkää niistä. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tätä videota sun verkostoissa ja sun kavereille. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon. Nähdään taas. Moi moi!